Tällä videolla kerron, mitä aineistonhallinta on ja miksi se on tärkeää. Aineistonhallinnalla tarkoitetaan tällä videolla tutkimusaineistojen hallintaa. Tutkimusaineisto tai tutkimusdata on opinnäytetyön teossa syntynyttä aineistoa, jota analysoidaan opinnäytetyötä varten. Aineistolla perustellaan opinnäytetyön tulokset. Huomaa erot käsitteissä, tutkimusmenetelmä on tapa jolla tutkimusaineisto hankitaan ja analysoidaan tutkimusaineisto on analysoitava aineisto ja lähdekirjallisuus tai tutkimuskirjallisuus on tutkimuksen teoreettinen kehys eli käytetyt lähteet tutkimusaineistoa ovat esimerkiksi haastattelut kyselyt ja palautteet litteroinnit äänitteet videot piirrokset kirjoitukset valokuvat mittaustulokset erilaiset näytteet, muistiinpanot, työpaja-aineistot, tutkimuspäiväkirjat, toisen aineiston pohjalta luotu aineisto, itse tuotetut aineistot, pois lukien julkaisut. Aineiston hallinta tarkoittaa, että tutkimusaineisto on kuvailtu tai dokumentoitu niin, että aineistoa on mahdollista ymmärtää ja tulkita oikein. Kuvailutiedoista käytetään myös nimeä metadata. Aineisto on myös luotu, tallennettu ja järjestetty niin, että data säilyy käyttökelpoisena ja luotettavana koko opinnäytetyön elinkaaren ajan. Ja kolmanneksi, tutkimusetiikka, tietosuoja ja tietoturva on varmistettu. Opinnäytetyön aineiston hallinta on tärkeää useammastakin syystä. Ensinnäkin se on osa hyvää tieteellistä käytäntöä. Hyvä tieteellinen käytäntö on menettelyohjeisto, jonka tarkoituksena on varmistaa tutkimuksen eettinen hyväksyttävyys ja tutkimustulosten uskottavuus. Metropolia on sitoutunut näihin ohjeisiin. Hyvä tieteellinen käytäntö koskee paitsi tieteellistä tutkimusta, myös korkeakoulujen opinnäytetöitä, opetusta ja ohjausta. Toiseksi hyvällä aineistonhallinnalla vältetään erilaiset karikot, kuten tietoturva- ja tutkimuseettiset ongelmat, aineiston laatuun ja luotettavuuteen liittyvät ongelmat sopimusoikeudelliset ja immateriaalioikeuksiin liittyvät ongelmat ja aineiston jatkokäyttöön liittyvät ongelmat. Laiminlyönneistä voi seurata sanktioita. Viime kädessä kyse on myös maineesta sekä organisaation, opiskelijan että ohjaavan opettajan. Aineiston hallinta myös helpottaa konkreettisesti työn sujumista, kun aineistot on tallennettu systemaattisesti ja kuvailtu selkeästi. Näin tietyt tiedot löytyvät helposti, eikä mitään mene vahingossa hukkaan. Aineistonhallinta ja tiedonhallinta ylipäätään ovat myös tärkeitä työelämän taitoja, joita on hyvä harjoitella jo opinnäytetyössä. Jos aineisto on hyvin laadukas, sitä on ehkä mahdollista myös jatkokäyttää esimerkiksi TKI-hankkeissa, yrityksissä, opetuksessa tai uusissa opinnäytetöissä. Aineiston elinkaari opinnäytetyössä voidaan jakaa kolmeen vaiheeseen. Ensimmäisenä on suunnittelu, jolloin opiskelija laatii aineistonhallintasuunnitelman osana opinnäytetyösuunnitelmaa. Suunnitelmassa opiskelija joutuu jo pohtimaan esimerkiksi tutkimusetiikkaan, lupiin ja tietosuojaan liittyviä asioita. Toteutusvaiheessa opiskelija kerää aineistoa, tallentaa sen tietoturva- ja tietosuojahuomioiden sekä käsittelee aineistoa. Samalla opiskelijan tulisi jo dokumentoida tekemiään toimia ja valintoja. Jos tutkimuskohteena on ihmisiä, myös tutkittavien informointi ja suostumus on osa aineiston keruuta. Kun opinnäytetyö valmistuu, kaikki kerätty sensitiivinen data, kuten henkilötiedot tai liikesalaisuudet, tulee tuhota tai anonymisoida. Jos aineisto on hyvin laadukasta eikä muita esteitä ole, aineiston elinkaari voi jatkua myös valmistumisen jälkeen.